Mä olin ymmärtänyt, että aktivistin tehtävä on kautta aikain ollut paljastaa yhteiskunnan epäkohdat ja teollisuuksien korruptio. Mutta ilmeisesti nyt vuonna 2021 näitä aktivisteja ei enää ole olemassa. Ja pimpeli pom, taikasauvan heilautuksella meidän kansakunta on päässyt paratiisiin, jossa pahaa ei ole enää olemassa. Korruptiota, petosta, aivopesua ja sotaa ei kerta kaikkiaan enää tapahdu. Mitä tämä selittää? Siis paha on olemassa. Ne on juurikin nämä sekopäiset salaliittoja levittävät foliohatut. Mä pistän sille heti tähän, että tun idiootti. Nyt se sanoo, että niillä on mukaan jotain tietoa, mitä valtamediassa ei näytetä. Höpö, höpö. Siis tää on tyypillistä narsistin käyttäytymistä. Tää oikeesti luulee, että sillä on yksin kaikki tieto ja kaikkia muita jotenkin vedetetään. Nyt tää foliopää koittaa sanoa, että ei me suinkaan olla yksin, vaan maailmassa on miljoonia ihmisiä, jotka sanovat samaa niin biologeista tuomareihin ja opettajista lääkäreihinkin. Kysyy, että onko nähnyt, kuinka ympäri maailmaa on valtavia mielenosoituksia ja jopa kokonaisia sairaaloita mennyt lakkoon, koska he kieltäytyvät piikittämästä ihmisiä. Niin varmaa. Yle mukaan siinä Lontoon miekkarissa oli mukana vain 300 ihmistä. Ne väitti, että siellä oli monta sataa tuhatta. Nyt se sanoi, että sillä on joku oma ystävä, joka oli paikan päällä ja niillä on dronekuvat ja kaikki. Paskaa puhetta. Kaikki nämä on niitä samoja jumalakompleksiin sairastuneita ihmisiä, jotka on menettänyt todellisuuden taju. Siis valtiohan edustaa meitä ihmisiä. Me ollaan ne äänestetty ja ne aina ajattelee meidän parasta. Nyt se pistää, että kaikki faktat voidaan verifioida ja on olemassa lukemattomia asiantuntijoita, jotka sanovat samaa. Höpö, höpö. Minä en ole heidän lausuntojaan kuule nähnyt. Ei ole paljon näkynyt kuule Ylellä tällaisia. Ai nyt se laittaa jotain linkkiä. No en kyllä avaa. Nämä on näitä salaliittoteoreetikkojen nettisivuja. En lähde lukeen tuommoista sontaa. Nyt se valittaa, että kaikki vapaus on tuhottu ja olemme astuneet diktatuuriin. Siis pilolle hemmoteltu itsekäs kakara. Tää ei ole mitään sortoa, vaan vastuullisuutta nyt. Tavalliset kansalaiset, totta kai! Joutuu uhraamaan yrityksensä. Siis tää on sitä solidaarisuutta nytte. On olemassa vapauksia ja sitten on olemassa myös vastuita. Nyt tää yrittää uikuttaa, että miksi isot prismat saavat olla auki, mutta pikkukuppiloita suljetaan ja hautajaisia rajoitetaan, kirkot on kiinni. Se vain on niin. Prismat pidetään auki, pikkukuppilat suljetaan ja hautajaiset rajoitetaan. Piste. Ja jos tää tuntuu ikävältä, niin muuta kuule jonnekin muualle. Täällä ollaan kuule ylpeitä siitä, kuinka hienosti Suomessa valtio on hoitanut tämän kriisi. Ai nyt tää pistää, että minkä kriisi? Kuule, jos me oltaisiin laitettu näitä rajoituksia, niin täällä olisi kuule ruumita kadut täynnä. Ai nyt toi yksi pistää, että on asunut maissa, missä oli huomattavasti kovemmat rajoitukset, eikä siellä onnistuttu niin sanotusti estämään mitään. Virallisten tilastojen mukaan rajoituksilla on ollut katastrofaalinen vaikutus ihmiskuntaan. Talous romahtanut totaalisesti, mielenterveysongelmat räjähtäneet, itsemurhatilastot nousseet etenkin lasten. Alkoholismi ja perheväkivalta kasvanut, ihmiset näkevät nälkää, köyhyys lisääntynyt. Älä kuule hyvä ihminen mieti tommosia asioita. Muu maa mustikka. Se on kuule tärkeää, että Pirkanmaan sairaanhoitopiiri ei vaan ylikuormitu. Tää on nyt, eikö sä julma ihminen välitä meidän hoitohenkilökunnasta? Nyt täällä joku toinen urpo sanoo, että pandemialla on rikastunut ihmisiä. 2020 vuonna muodostui 40 uutta niin sanottua COVID-miljardööriä. No hyvä! Ne kuule maskien ja testien tuottajat ansaitsevatkin saada rahaa toisin kuin te, jotka niillä enkelihoidoilla ja jollakin millä onkaan feikki yrteillänne koitatte auttaa ihmisiä. Sitten nyt se pistää, että maskit eivät tutkitusti vaikuta virusten leviämiseen
Ja että ne itse asiassa sairastuvat ihmisiä, koska jengi hengittää kirurgimaskissa olevia sterilointimyrkkyjä ja mikrokuituja ja muoveja henkeensä. Höpön pöppö. Tässä oot kuule mennyt kaivelemaan noita omia juttujas. Se pistää jopa, että testin antamat luvut ovat täysin merkityksettömiä, koska Kari Mullis, Nobel-palkittu testin kehittäjä, itse sanoi, että PCR ei ole diagnostinen väline ja sen avulla voi löytää mitä tahansa, mistä tahansa näytteestä, jos tarpeeksi etsii. Joo, se äiti, se äijä on kuule kuollut ja kuopattu. Ketään ei kiinnosta, mitä se on aikanaan sepostellut. Siis nämä kulkutautimyönteiset ihmiset on kyllä niin aivopestyjä. Ne väittää, että monikansalliset lääkefirmat ei todellakaan ole ihmisten asialla, että muka rikastuu ihmisten sairastumisesta. Tuossa on nyt jotakin linkkiä, että Pfizer on aikoinaan saanut Jenkkien historian suurimmat sakot, yli 2 miljardia dollaria valheellisesta markkinoinnista ja petoksesta, ja Johnson ja Johnson tiesi vuosikymmeniä, että heidän vauvan talkissaan oli syöpää aiheuttavaa asbestia. En usko. Nämä on nyt ne firmat, jotka nyt on nimittäin kehittänyt ennen näkemättömän nopeassa ajassa uudella huipputeknologialla piikin meidän pelastamiseksi. Totta kai ne puhuu totta. Siis sä oot ihan sairas sekopää, jos sä lähdet kyseenalaistaa näiden motiiveja. Siis turpatukkoa ja piikkiä käsivarteen. Mitä nämä muut tulee tuohon kirjoittelee kans jotain, että hei toi on oikees. Mä pistän äkkiä nauruhymiöt kaikkiin noihin. Toi laittaa, että tää oli ihan uskomatonta dystopiaa. Mä nauran siihenkin äkkiä myös. Pistän kaikkiin nää äkkiä nauruhymiöt. Joo, kyllä saavat poljahatut vähän. Alkaako ärsyttää, kun mä pistän näin kaikki. No nyt toi sanoi, että on satoja lääkäreitä, jotka varoittavat siitä, että covid-hoidoissa olevia ihmisiä itse asiassa tapetaan myrkyllisillä lääkeaineilla ja hengityskoneilla sairaaloissa. Ja että näiden lääkäreiden ääniä sensuroidaan systemaattisesti. Hyvä. Sellaiset sekopäät pitää laittaa telkien taakse. Ja ikuinen bänni sosiaalisen median alustoihin ja mielellään laatikossa maan alle. Mitä tää siis väittää? Kysy, onko kuullut, että 2019 vuoden nelivalentti influenssapiikki itse asiassa sairastutti valtavan määrän ihmisiä ja nämä oireet brändättiin viruksen nimi? No nyt menee kyllä jumaa. Nyt menee kyllä pitkälle. Onko tämä mielipuoli alkanut kyselee, että kuinka moni covidiin kuolesta olisi saanut 2019 kauden flunssapiiki? Siis lääketieteeseen ei kuulu hoitojen kyseenalaistaminen ikinä. Jos joku saa piikistä oiretta, niin se johtuu siitä, että piikki toimii, mutta siinä ihmisessä on vika. Ja kaikessahan on aina riskinsä. Sähän voit kuolla, jos sä menet kadulle autollakin, niin sinnekin kato kuolee niitä tyyppejä. Niin ei näe, näillä ole niinku minkäänlaista todellisuuden tajua. Nämä on niinku aivan... Nämä on aivopestyjä nämä tyypit. Nyt tässä tulee jotain linkkiä johonkin Wires NSH Yellow Card dataan. Tässä on jotain lausuntoja, että nykyinen piikki on vaarallinen. Joo. En katso. Taas nämä on jotain näitä feikkisivustoja. Yrittää sanoa, että koittaa mukaan informoida ihmisiä ja estää piikin aiheuttavaa vaurioita ja kuolemia, koska välittää ihmisistä. Siis tää on henkistä väkivaltaa. Siis tää tyyppi on nyt, tää on lähellä psykoosia. Siis älkää vaan kuunnelko tällaista sairasta tyyppiä, joka täällä pelottelee ihmisiä tällaisilla jutuilla. Nyt se pistää, että uuden sukupolven matkapuhelinverkko on lisännyt merkittävästi säteilyä kaupungeissa ja säteilymyrkytyksen yksi vakavimpia oireita on se, että happi ei pysty sitoutumaan vereen normaalisti. Ei. Siis ihminen on kyllä sähköinen olento, mutta matkapuhelinverkko voi häneen vaikuttaa. Ei, tää on aivan taas näitä vainoharhoja. Nyt se pistää, että on nähnyt karttoja siitä, missä on suurin tiheys uusia mastoja ja kuinka nimenomaan näillä alueilla on ollut tavallista enemmän covidia. Nyt mä tiedän, hei, tää on sitä QAnonia. Mä pistän tähän, että ei mikään läppä, tää on näitä QAnonifolioita. Luuleeko sä, että sua kukaan kuuntelee?
Siis tiedettä on se, että mitään ei ikinä kyseenalaisteta omin päin, vaan luotetaan asiantuntijoihin ja television uutisankkureihin. Tuo yksi laittaa, että väitteet ei ole sekopäisiä, sanoo. On tietoinen siitä, että nyt on meneillään neljäs teollinen vallankumous. Uutta teknokraattista yhteiskuntaa varten tarvitaan valtava määrä uusia mastoja, jotta voidaan rakentaa kasvontunnistuskamera-seurantasysteemit, smart cityt, internet of things ja liiketunnistimet. Kiinassa on jo sosiaalisen krediitin systeemi ja vastaavaa ollaan tuomassa myös länsimaihin. Koronapassit ja vilkut ovat vain esimakua siitä syrjinnästä ja seurannasta, jota tänne on tulossa. Ei pidä paikkaansa. Ei pidä paikkaansa. Ei tällaisia kanta lähteä niinku tarkistaa, ei siellä Kiinassa mitään tällaisia. Tää on jotain aivan vetelee niinku hatustaa vaan näitä väitteitä. Ei tää tyyppi tiedä mistään mitä. Miksi valtio haluaisi seurata kenenkään liikehdintää? Luulet, että heitä kiinnostaa kontrolloida massoja, kuten jotain karjaa konsanaa. Höpö höpö. Ne laittaa mastoja joka puolelle vaan siksi, että me saadaan nopeammin striimattua meidän Netflix-sarjoja. Nyt se laittaa, että naivia ajatella, että yhteiskunnat sijoittavat miljardeja euroja verkon kehittämiseen vaan viihteen takia. Taas nämä näitä vainoharsia. Siis viihde on ihmisoikeus ja meidän täytyy olla kiitollisia, että kohta jokainen sivusto, video ja peli aukenee sekunneissa. Toisin kuin tuolla jossain ampomaassa. Se pistää, että on nähnyt videoita ja kuvia siitä, kuinka mastojen testausalueiden lähellä ovelavat puut menettävät lehtensä ja värinsä ja kuinka lintuja tippuu kuolleena taivaalta. Mitä sitten? Antaa tippua! Vähemmän rääkyviä elukoita paskantamassa meidän auton tuulilasi. Vielä se kehtaa lapset tähän vetää. Ei jumma! Sano, että lasten oikeuksia täytyy puolustaa ja heitä täytyy suojella lääketieteellisiltä ihmiskokeilta. Siis sinä olet kuule vaarallinen, manipuloiva psykopaatti, joka pitäisi laittaa suljetulle osastolle. Nyt se sanoo, että on huolestuttavaa, kuinka ihmisiä eriarvoistetaan ja rokottamattomia demonisoidaan. Siitä saat, kun oot kuule tieteenvastainen idiootti! Nyt täällä joku uhoo Nürnbergin säännöstöstä ja Unescon ihmisoikeuksien ja bioetiikan julistuksesta. Ja kuinka kaikki elämää, vapaata liikkumista, työntekoa ja koulutestaukset, maskitukset ja piikitykset rikkoo näitä eettisiä sääntöjä ja ihmisoikeuksia totaalisesti. Salli mun nauraa! Tää on tätä ituhippien pilipalipelleilyä. Nyt on kuule poikkeustilanne ja pandemia on saatava kuriin keinolla millä hyvänsä. Tämä ihmisoikeusaktivismi, tämä on kuule vaan valenaamio terrorismille ja mielisairaudelle. Nämä vaarallisen disinformaation levittäjät on saatava hiljennettyä. Tervetuloa uuteen normaaliin. Voitaisko me vaan ihan oikeasti keskustella?